Joo, meikäläinen tässä Sides, ja tervetuloa vähän Hunger Gamesien pariin. Eli mä tosissaan ajattelin, että hei, jos tää video saa 30 tykkäystä, meikäläinen voisi tehdä room setup videon, jos jotain kiinnostaa. Ja joo, en mä tiedä, varmaan jouluaatoksi tai niinku 25. päivä voisi kuvaa sen, tai upota sen siis. Joten jos yhtään tykkäätte ideasti, heittäkää tykkäys, koittaa saada 30 tykkäystä, ja me nähdään ihan kohta, kun päästään peli pariin. Elikäs tosissaan tervetuloa uuden videon pariin. Elikkä me pelaillaan Hunger Gamesia Mindflexissä mapissa Fallout Kitillä Knight. Ja me lähdetään varmaan jonnekin meidän taakse tyyliin. Tänne jonnekin. Ja tää on Wii Fraction 16x-päkki. Jos jotain kiinnostaa, niin se on semmonen. Ja koitetaan olla nyt kuolematta heti alkuun. Tuleeko joku meidän takaa? Mä en oo sitä varmaan. Okei. Mä en kuule tiimaa nyt, vaikka sä ootkin suomalainen, sori. Mä sit tiedä, että tiimaaminen ei oo sallittua Mindflexissa soolossa ainakaan. Ihan. Tapellaan se. Rampo. Tappele. Ei se tappele munkaan. Blokki. Come on. Tapelkaa mua vastaan. Tää on ihan epäreilu, kun kukaan ei juo. Kaikki juoksee vaan pako. Come on. No niin, vihdoin joku sos tappele. Vaikka sille ei mitään mahdollisuutta ollutkaan, niin arvostan silti, että käänny. Hä? Mitä täällä tapahtuu? Mitä? No en tiedä, ihan sama. Jossain vaan poksahti aika kovaa. Olikohan se joku kill-effekti, että blokit lentäle? En tiedä. Silloin puukives. Etsi ihan oikeesti. Mitä? Älkä nyt kiusat, kun me pelaan vaan Minecraftia. Tää on epäreilua. Kukaan ei oo mun kaveri. Come on. Naksista. No niin, otettiin siitä, no ei tietenkin. Me pelaa CS-suku ettu. Varmaan nykku ettu. En tiedä. Mennään midiin päin, jos sieltä löytyisi joku ihminen, me voitais fightata se. Niin kuin siellä naks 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 naks. Elikkä totta tossa, jos te haluatte room setup videon, niin jättäkää tossa tykkäys, koittaa saada 30 tykkäystä ja meikäläinen tekee room setupin joulun jälkeisenä päivänä. Okei. Okay. En mä noin tyhmä oo. Tää vaan kattelee, että tuleeko sotkata. Ei täällä fightaa. Rekitrektakt. Hetkinen, mä haluan nyt Jenny host. Mitä? Tossa. Niin. Heittää chain fullit päälle ja... Istupid. Mikä istupid? Brawler is not my kid, he's stupid. Okei, okay, ei kukaan tuu selkää ainakaan. Bombot. Mutta
50 vuotta tänne päin, Roman Reigns FTV. Eiks tää joku VVEn tyyppi? Roman Reigns. Tulee ainakin mieleen sit semmonen. Kolmetoista blokkia. Se olisi se ihan tässä. Onko se on ihan tässä musta kiinni? Okei, se ei tarvinnut mennä hakkee suklia, jolla mä menen. Okei. Ei yhtään paha. Okei, saadaan vähän clickbait title. Titteli tähän. Tai ku toi clickbait kuva. Siis... Siis mitä? Mistä mennään? Sille et sä oot leader. Mutta vitsi, mä kuusin tää kirjoittamisenkin. Osaakohan se reportta? En tiedä. Miksi nimi? Ah, täällä on tää jätkä. Jaha. Okay. Mennään tekemään nyt kuule niin, että me enchantataan kaikki meidän armorit. Miten me vaan pystytään. Ja sitten enchantataan meidän miekka ja bobi. Joten me pystytään sitten pistelemään vaan kaikki. Kuulostaa suunnitelmalta. Se oli nopea reportta. Mä en osaa reporttaa minua. Okei, meidän pakko enchanttaa housut. Projektilla prottuke, joo. Ja feather falling. Pystyks kypäräämään? Blast pot. Okei, meillä on kaikkea. Okei, joo, kattokaa, se lentää vaan. Oo, mä tapoin häkkäri. What the damn. Tapoin sen. Älä nyt sinäkin oot tollanen tynynuppe. Yrität 360. Jep. Mut se bännättiin tohon, tuli thanks for report. Okei. Okay. Oh, ruttu. Ai mulla onkin. Minkä mä sit tarvist. Hetkinen, ihan pirkulaiset arvoit. Mä boss spammitän kaikki. Noniin. Sit timanttimiakka. Kirjoittaa nyt vaan chattiin aika ets. Mä en tee mitään muuta kuin bowspammin. Aha, täällä häkkäri. Vitsi! Tää on tyylin tiimi. Mä en tee mitään muuta kuin mun bobaa vaan.
koska mulla on uudet partikkelit, voi voi. GF. Ah, okei. Okay. Lol. Silloin brottu yksi chestpätki. Kaks kolme rovina. Luultaan se, joka pysyy siellä ylhäällä koko ajan. Ei! Ei! Peli! Okei. Okay. Ehkä mä vain tavoin sen nyt vaan. Näin. Ouch. Mulla on 9 rovina. Lol. GG. Vitsi mikä lagi. GG. Well played. Se oli siinä. Kiitti kun katsoit tätä videon. XDD. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Ja tilatkaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään tulevaisuudessa, joten siihen saa seuraava video asti. Se olisi siis tosissaan moro. Ja ciao. Ja en mä tiedä. XDD. Mä menin lobbyyn.